No niin, hei, lähdetään katsoa vähän aamupalaa. Mä oon viime aikoina vähän tää muokannut, mitä mä tällä hetkellä syön aamupalaksi. Tää toimii 90 kilo voimamiehelle erittäin hyvin. Eli mä tein semmosen blenderisekoituksen, johon mulla tulee niinkö maustamatonta jogurttia, sitten appelsiinimehua ja vähän vihreitä pinaattia ja porkkana kuoritaan tuo banaani ja sitten tuota niin tämmöstä herraproteiinia. Tää meikän perus lounas, mitä mä syön. Onks tää joka päivä, sanotaan 6 päivää viikosta melkein, niin 4 kananmunaa kokonaista on voissa paistettu, joo. Sitten on tuota kaurahiutaleita, koska se joku ehkä joku 100 grammaa, tää on niinku tämmönen kylmä puuro, eli siinä on vaan vettä ja kaurahiutaleita ja suolaa. Sitten vaan ehkä vähän jogurttia tuon päälle ja sitten mulla on tässä paprikaa ja muutama tämmönen tomaatti. Niin tää on se setti ja tällä menee. Niin ja sitten päivän ateria numero 3. Eli tässä mulla on ihan tämmönen 10% jauhelihaa. Olisiko tässä normaali jauhelihaa joku 200 grammaa. Sitten perunoita. Mä oon tommoista pakaste sipuliperunasekoitusta tehnyt. Tai sitten normiperunaa. Totta kai se on ehkä vähän parempi. Loppupeleissä tässä käy joku pelkkää perunaa ja sipulia kuitenkin vähän se. Ja tuota niin. Sitä ehkä joku semmonen 200-400 grammaa. Riippuu vähän päivästä. Ja sitten muutama tomaatti, niin tällä sitillä mennään ja parin tunnin päästä sitten suurin piirtein lähdetään reini. No niin, sitten päivän 4. ateria, viimeinen ateria päivälle monesti mulle. Niin tässä on niinku riisiä, en mä tiedä kuinka paljon, ehkä 80-riippuu päivästä voi jopa 120 grammaa. Kanaa sitten ehkä 150-200 grammaa, joka päälle pannaan sitten oliiviöljyä ihan tuntuman mukaan aika reilusti. Sitten on paprikaa ja tässä on noita mustaherukoita, semmonen ehkä puoli pussia, eli 100 grammaa suurin piirtein. Voi olla mustikoita tai jotakin muuta. Saattaa laittaa ehkä vähän jogurttia tuon päälle jopa. Sitten myös tilanteen mukaan nämä on ylivoimaisesti aivan parhaita. Maissikakkuja taitaa olla, pizzanmakuisia, Coop-merkkisiä, mistä en ole maistanut näin hyviä. Niin näitä saattaa mennä tilanteen mukaan, jos tuntuu, että vielä haluttaa, niin semmoinen 5-10 kappaletta tilanteesta riippuen. Niin siinä on päivän ruoat. Joskus menee vielä 5 ateria jotakin pientä kevyyttä, jos tuntuu, että on jäänyt nälkä. Mä yleensä syön tämän vasta siinä 6, ehkä 7 aikaa yleensä iltapalaa, niin sanotaan viimeisen ateria, jolloin se tarkoittaa, että tulee noin 12 tunnin suurin piirtein tauko sitten aamupalaa mennessä. Semmoinen päivän safka.